Seiso lantion levyisessä haarassa, koukista polvia, taita selkää eteen, vie kädet eteen, nojaa taakse aivan kuin takanasi olisi tuoli ja nouse rauhallisesti ylös. Seiso lantion levyisessä haarassa, ota kevyt tuki tuolin reunasta, nouse hitaasti varpaille, pidä varpaat tiukasti kiinni lattiassa ja laskeudu hitaasti hallitusti alas. Voit käyttää joko käsipainoa tai vesipulloa. Vie rauhallisesti käsi koukkuun ja ojenna. Pidä selkä suorana ja hallittuna koko liikkeen ajan. Istu selkä suorana, vie kädet rauhallisesti eteen. Pyöristä selkä mahdollisimman pyöreäksi, vie leuka rintaan ja nouse rauhallisesti ylös ja ojenna selkä suoraksi. Koukista polvet, taivuta selkää hieman eteenpäin. Astu sivulle ja yhteen, sivulle ja yhteen. Seiso lantion leveissä haarassa, koukista polvia, tuo kädet olkapäille. Kierrä, jatka liikettä päällä, tuo rauhallisesti keskelle ja vie toiseen suuntaan. Pidä liike tasaisena. Marssi rauhallisesti paikallaan. Nosta vastakkainen polvi ja vastakkainen käsi yhtä aikaa ylös. Seiso tukevasti oikealla jalalla, koukista hieman polvea. Näpäytä vasemmalla jalalla eteen, sivulle ja taakse. Koukista polvet, jotta saat vauhtia, heilauta kädet kohti kattoa ja tuo rauhallisesti alas. Ole vatsamakuulla, katse kohti lattiaa, ojenna vastakkainen käsi ja vastakkainen jalka mahdollisimman kauas toisistaan ja tuo takaisin aloitusasentoon. Ole selin makuulla, koukista jalka rauhallisesti, vie suorana olevan jalan yli, käännä katse vastakkaiseen suuntaan. Tunnet venytyksen alaselässä ja pakarassa. Voit pitää venytystä hetken aikaa ja tuoda sen jälkeen rauhallisesti polvilähtöasentoon.